mä päädy käymään siellä 15. Joo, me yritetään olla upottamatta tätä laivaa sillä aikaa. Joo. Tää on muuten räjähtävä tää Camboder Barrel. Mä siirrän sen tänne... Joo, se on hyvä tän idea. Turvallisesti tänne... Ää, nyt se sytty tulee! Aaaa! Oh no! Ei! Nää meni hyvin. Eikö niin, sä olit meidän tota, turvallisuusvastaava. Okei, meillä on tulipalo laivassa ja... Antsu tykkää noista ihan valtavasti. Mistä kohtaa pitää korjata? Vettä pois. Äyskäröilää. Olisiko siellä ala... Ei, me ollaan... Me upotaan. Haluatko sä hyvät vai huonot uutiset? Mulla on hai syömässä mua hengiltä, joten antaa vittu tulla. Vähän veri... Sillai niinku... Vähän tuntuu. Vähän tuntuu. Antsu, tässä on nuortiikkaat, mene tonne maston huipulle. Joo. Koska mulla taas toi valittaa maton käytö. Jees. Mene sinne ylös ja sano, että paraneeko tilanne. Ollaanko me menossa oikeeseen? Elikkäs, sulla on se kompassi näkyy siinä vieressä. Joo. Niin, sä näet sen siinä. Joo, elikkäs 30 piiruu oikeelle, niin me ollaan... Elikkä suoraan itään, nyt suoraan itään. Ja se on tosi pieni paikka, niin... Se on itse asiassa meidän etuoikeella toi pieni saari. Ruori keskelle, pidä tämä kurssi. Ei tää paransi, kun tää ei heilunut niin pahasti täällä ylhäällä. Arvasi. 20 piirua vasemmalle, Henri, ja sitten voidaan alkaa valmistautua tuleen rantaan. Niin kata, kun sä näet Antsu sieltä paremmin, jep. Niin nyt sulla on inventaariossa se kaukoputki. Niin sähän voit tiirailla tota kello yhdessä olevaa saarta. Okei, mikä on kauko? Kun tää hutaa mulla näistä viekin tosta hiton mappi. Ota se mappi pois. Tota, mä en saa sitä mappia. Mä en pelaa näppäimistöllä, niin mä en tiedä mikä ei, mistä se vaan, että use the ship's map table to find the Iceland. Joo, siis se oli just... Se on joo. Se oli niinku mun tehtävä, kun me otettiin se. Se ei tarvi välittää siitä. Paradise Spring. Eli nyt täytyy hidastella. Elikkä... Nostan purjeet. Ykkönen nostettu. Kakkonen nostettu. Ja tiputetaan ankkuri, kun perämies käskee. Joo. Onks mä siis perämies? Sä oot perämies, joo. Joo, mä käännän vähän tätä laivaa tuonne oikealle. Siinä on muuten luurankoja rannassa. Tähän menee ihan täydellisesti. Ja tää on sen verran iso paatti, tässä täytyy ennakoida. Joo, niinku viimeks. Joo, tiputetaan vaan. Nice. Hei, tossa on luurankoja rannassa, niin mä mietin, että jos meidän pidettäis tämmönen tykkiammuntaharjoitus, sieltä Antsu voi tulla alas, koska me ollaan seisoksissa, niin ton tyrpuurin puoliset tykit, niin lataatte ja ammutte noita Lauri luurankoja tossa. Ja tulta. Okei, eli tuli vapaa tykeillä. Nice. Sinne jäi vielä jotain. Joo. Yleensä ammutaan niinku luvan kanssa, mutta tulivapaa on semmonen kiva komento, koska... Näillähän voi myöskin itsensä ampua näillä tykeillä, mikä on oikein hauskaa. Joo, sä näytät sen mulle. Joo, tuli seis. Ollaan yksi. Se voi vaikka pistoolilla ampua. Saako ampua? Joo. Me ollaan piraattimatkalla. No niin, hieno homma. Eli tonne pitäs... missä päässä se aarearkku? Se on tossa niinkun...
näytän sen. Mä näytän Antsullekin tätä paperia. Se on siinä puolessa välissä siinä keskellä sitä, tai siis ei keskellä tota isoa, vaan siinä niinku pienen ja isomman saaren niinku välissä siinä keskellä. Joo, tää on vähän niinku kamman näköinen tää saari mun mielestä. Joo. Niin ei muuta kuin uidaan tonne rantaan, tapetaan epäkuolleet uudestaan ja tosiaan niinku kaivetaan se tosiaan esille. Alright. Hypätään veteen. Joo. Arr. Ja eikö näistä puurankoista edes luutia? Niistä, täällä on possuja. Nyt mulle vasta tuli ilmoitus, että... Täällä on possuja. Mä en tänoo tappaa yhtä. Vittu kun se... Joo. Löysin arkku. Haa. Varpileita. Kultataan. Joo. Mä löysin aarearkku. Tai siis mä löysin ton... Missä te ees ootte? Me ollaan sinä sen... Taas mä otan kompassin esiin, mä osaan sanoa. Me ollaan niinku tän eteläpäässä tän saaren. Sun pitäis nähdä meidän... Tervetuloi porsas. Näkyykö sulla meidän no nimet siinä? Niin. Näkyy. Joo, me ollaan tässä... Enti tappaa possun tossa matkalla, mutta kun saakeli... Hei, mä löysin pullopostia ja Whispered Secret has been told the devil's thirst lies hidden gold. Tämmönen... Vähän epäilyttävä... paperi. Joo. Löytyy. Devil's Thirst. Katsotaan. Joo. Toi Park Choppi pitäis olla. Sen pitäis olla kauniin kultasen ruskee. Nyt se alkaa olla, että sanoit, että ei Park Chop. Mä sanon. Jee. Saatana mun Park Choppi. Ja nyt ei oo Revon tulija. Viimeks oli. Ai jaa. Jees. Eli haluatteko lähtee tota etsimään sieltä Devil's Thirstistä, niin... aarretta. Joo, sopii. Joo, se on... Tai no, Tää on niinku kolmannes osapuri, et... Joo. Mä en tiedä. Varmaan... Onks se niinku, et mitä enemmän laittaa, niistä nopeammin? Tota, mä en... täydet purjeet, hätäkiihdytys, Antsu lataa vasemmalla puolella olevat tykit, meillä on laiva tulossa kohti. Oh shit. Yes. Voi paska piis. Antsu tykki. Okei. Okay. Takana täydet. Milloin sä ampuu? Tuli vapaa. Kun luulet osuvas. Mä käännän tota vasemmalla. Mua ei oo ennen hyökännyt täällä piraatit, että... joo. Luovi vasemmalle. Okei, elikkä se kääntyy oikealle päin, puolet purjeet, mennään perään tonne alas, lataan tykit. Sitten jos tulee vuoto, niin se kyllä huomaa. Joo. Vasen laita ladattu. Mitä vittuisi se vuoto on? Ei ole vuotoa, tuu vaan tykeille. Ouch, mä otin just facein tykinna, kuula. Nyt olisi aika hyvä aika ampua. Antsu osu, minä en. Hyvä. Haen lisää ammuksia. Okei, tulee mahkoille reloadata. Joo. Ykkönen ladattu. Kakkonen ladattu. Kolmonen ladattu. Ne... Ai... Mulla on vielä täällä turotat. Se on suoraan meidän takana. Saavuttaa meitä tupakannelle. Joo, mä oon tässä.
täydet purjeet. Siellä on Lauri Luurenkoja saa ampua. Joo. Mä loppu panoksen. Mä en vaan päässyt täysin. Outs, mä oon vähän... Jes, saa hypätkää, jos luulet pääsevänne vastustajan laivaan, hypätkää vaan. Mä oon täällä. Mä tulin kans. Ai ai. Ei perse, ei paska, minä. Antsu, sinulla on laiva. Mä olen vedessä! Ei oikein voida. Mä oon... Ouch. Kuolemassa, tai siis kuolemassa. Mä voin myydä sielun jollekin, mutta... Joo joo, ei, se on hyvä idea. No, mä oon täällä vedessä vähän niinku jumissa. Siellä sun pitäis pystyä teleporttaamaan takaisin laivaan. Siellä on semmonen... merenneuvon näköinen. Find and interact with... There is someone, please help me! Feri me myytiin sielut ilmeisesti jollekin katalolle. Yes. Joo, Ferrymanille. Tämmönen näin taistelu. Me ollaan nyt takaisin aluksella. Ja mä ammun pari Lauri Luurenkoa. Jee, näppi! Mut täytyy sanoa, oli urhea entrausyritys. Joo. Tui vielä! Helkone. Me ollaan saaressa ja meillä on... haluatteko te hyvät vai huonot uutiset? Meillä on ruuma täynnä vettä, eli tää patti on menossa pohjaan. Joo, meillä puuta tarpeeksi. Mulla ei annais korjata enää tätä reikää. Mä en voi korjata tätä reikää. Joo, semmoinen, koska me ollaan veden alla. Tää on periaatteessa uponnut. Aha, mä telasin. Mä telasin kans. Niin se päätti meidän seikkailun, kun siis se törmäs rantaan se laiva. Joo, nyt se on, nyt se uppoo ihan kunnolla. Joo, se oli... Joo, siinä rupee, kun tulee osumaan, niin pitäisi olla niinku yksi siellä periaatteessa niinku alla korjaamassa niitä vuotoja jatkuvasti. Fine. Tässä voi... merenneitojen kanssa jutella, että jos haluaa sen laivan takaisin. Joo, me saatiin laiva takaisin. Luuttaus menossa. Joo, luuttaaminen on tärkeä piraatin taito. Sä oot nähnyt, kun mä pelaan Cyberpunkki. Joo, mutta siis mä itsekin luuttaan kaikki aina peleissä, että... Oliks teillä... Ja... No siis meillä on tää Devil's Thirst-saari, mihin me voitaisiin edelleenkin mennä. Haluatteko jatkaa sinne? Heti kun mä saan nää hommat hoidettua tästä, niin juu. Kyllä se sopii, mä mietin vaan... pienen hetken, mulla on vielä ruokavaraston täyttä. Onks meillä mitään, mihin me laitetaan noi... Jos me haluttais lisää noin nopeutta, niin me säädettäis näitä... purjeiden kulmaa, niinku näin. Koska se tuulee nyt niinku vasemmalta, niin käännetään purjeet näin, niin päästään luovimaan. Aaaa, niin joo. Joo. Tää on se, mitä mä oon pikkupoikana tehnyt jollalla. Käytännössä. Ja kun se sit tolleen pullistuu, niin sä tiedät, että sä oot tehnyt oikeen jutun. Ja tää on niinku se, mitä perämies käytännössä käskis jatkuvasti säätämään tota kulmaa. Ja siinä tilanteessa, jos meitä niin on takaajotilanne, niin tästä tulee, tätä säädetään. Jep. Voi toi olla tulivuori. No vähän sillälai niinku, no se ei syli laavaa, mutta se ainakin tulee saavulla, että voisi olla tulivuori. No nyt tuli kyllä niin nopeuttaa. Joo. Kivasti. Kyllä. Se on kiva, kun oikeita fysiikkaa välillä pitää simuloida. Jep. Jostain kumman syystä tää menee myöskin purjeella vastatuuleen, mikä ei pitäisi teknisesti ottaen olla mahdollista, mutta kuitenkin. Joo, Valheimissähän oli silleen, että jos piti mennä vastatuuleen, niin piti soutaa. Käytännössä se liikkuu tietenkin tosi hitaasti verrattuna purjeisiin. Joo. Eteenpäin meni kuitenkin.
just realistisesti. Elikäs nyt suoraan itään. Pienen luodon ohi, niin ollaan siellä määränpäässä. Vedessä oli jotain tynnyreitä. Se on varmaan uponnut joku laiva. Elikäs... Joo, täällä tulee 100 kiviä taivaasta myöskin. Ruori keskelle varotaan karjaa vasemmalla. Katsomassa kartasta. Joo, suoraan itään jos pääsee. Tuossa on pieni niin kuin luoto suoraan idässä. Niin sen jälkeen se... Taitaa se tulivuori olla se, mihin me ollaan menossa. Mä vähän pelkään. Mordoriin suoraan. Mordori, joo. On tää kohtuullisen eeppistä. Tulee. Meneekö ohi? Oh. Joo, Antsu puolesta ehkä pitää silleen niin kuin vahtia. Oh, joo, se muuten heittää meitä kohti paskaa. Pystytäänkö me kiertämään vähän pitempään? Mä en ole ihan... Mun mielestä voi tehdä mitään. Ne käy aika lähellä meidän laivaa. Roaring Stan. Nyt taitaa tulla päälle yksi. Ruori oikealle. Oh! Ruori oikealle. Oh! Siinä on... Siinä on oikealle, kun törmätään oikealle saat. Oh. Siellä olisi kyllä jotain. Nyt raapii pohja. Pitäisikö luutata tää... Antsu tuu... Täällä vuotaa vettä. Antsu tuu korjaa. Holy shit, mä tipuin alas! Oletan, että tämä ei oo. Otetaan wood plankia, mä menen korjailemaan. Reijät on tukittu, mutta täällä on vettä. Ota ämpäri, Antsu, ja... Jees. Mä rakastan. Pitäisikö käydä toi saari katsomassa, missä me ollaan jumissa? Ollaanko me jumissa? Ei ole enää. Me ollaan liikkeessä. Joo. Me vaan raavittiin vähän pohjaa. Joo. Eli onks toi tulivuori, mihin ollaan menossa? Se on ilmeisesti juurikin se. Joo. Mut toi näyttää heittävän tietylle etäisyydelle tota kakkaa, että... Siinä on aika komea väestöliike tullut karttaan. Elikäs 30 piirua oikeelle. Tulivuoren takana näyttäisi olevan semmonen niin kuin paikka, mihin me voidaan mennä. Joo. Ohitetaan tulivuori vasemmalta. Outs! Nyt osu. Nyt täällä on tulipalo. Palaa purjeet! Perässä tulipalo. Sammuta. Mites ne sammutetaan? Varmaan tarvitaan sitä vettä. Mites tästä saa vettä? Niin joo. Siellä on vettä, on muuten vesitynnyri on alhaalla. Ai. Emergency. Joo, kuka löytää sitä vesisaa? Vesitynnyri on täällä alakerrassa, on sininen. Ensimmäinen kansi. No vittu! Täällä on muuten meillä yksi reikä, niin hei, mä jätkän korjaan äkkiä meidän yhden reikän. Okei, eli takapurjeet on tulessa. joo. Mä purjeet koittaa nostaa. Onks sä vettä? Hörmätään muuten. Tai no mä käännän tän laivan, niin me ei törmätä tällä tulivuora. Joo. Vois purjeet, vois nostaa. Sun työpyö täällä palaa vielä perässä. Kuulossa. Okei, tuossa on mulla ihan kokonaan vielä vähän vettä. Se on kiva, että me purjehditaan puulaivalla. Jep. Okei.
Mä oon vähän... Lisää reikiä meidän laivasta. Osumakannella. Oh. Tulipalokannella. Mä just onneksi täytin ton meidän veden, että täältä vaan... Aha, mä sytyin tuleen. Joo, ei se mitään. Banaani auttaa. Okei, mun huone on tulessa. Takakastelissa on kapteenihuone tulessa. Mun pöytäni. No nyt se tulivuori rauhoittuu. Täällä vielä vähän palaa. Mä täytän meidän vettä tällä hetkellä. Ah niin, sitä voi pumpata sitä lisää. Joo, koska muuten sulla ei ole vettä. You're welcome. Jees, joka miehelle ja naiselle banaani. Elikäs, nyt suoraan itään. Eli suoraan itään, niin siinä pitäisi tulivuoren vieressä olla tosiaan niin kuin vasemmalla puolella tämmöstä, mihin me voidaan mennä rantaa. Tässä tulee välillä vähän jänniä tilanteita näköjään. Joo, tää oli hauska, jännä kokemus. Palolaivalla. Devil's Thirst. Jonkun täytyis muuten korjata tää alus. Mulla saattaa olla vielä puuta, niin mä tuun korjaan. Jos tuota löytää... Joo. Puuta löytyy alakerrasta. Kaikki... Korjataan alus ja sitten jatketaan. Okei, tota ei näköjään voi korjata tätä lattiaa. Selvä. Ja mun pöytäni on tulen kestävä. Nois. Taimman masto korjattu. Niin se otti kai pahimmat osumat itseasiassa. Joo, onks noi purjeet ihan kunnossa? Aivan sisäosat on paikattu nytten. Mä en tiedä, onks se... Käsitteleeks tää vaan purjeita ja mastoa kokonaisuutena tää peli, että se ei... Jees, pistetään... tavarat takaisin paikoille ja lähdetään rantaan ryöstämään. Antsu vaan kirimaan, mennään mekin. Eikö saa? Joo, me ollaan piraatteja. Mulla tuli heti täyteen. Hui no. Saatana, ei! Mitä? Mä menen täyttää... Maasta tulee luurat. Jep. Niitä löytyy ammuksia ja saattaa kultaa myöskin tipahtaa. Joo, tämän takia mennään porukalla, koska täältä saattaa löytyä myöskin epäkuolleita. Juu, ottakas mä tuun. Se on hyvä juttu, että mulla ei ole mitään käsitystä myöskään, missä se aarre on, mutta... Mä löysin kuitenkin jonkun aarrearkun täältä. Juu, pieni hetki, mä tyhjään mun löydöksiä. Katos, Henri. Nice. Oliko minulla tuuria? Ei, minä olen strateginen nero. Se näyttää tommoista vähän vulkaaniselta arkulta, että siellä voi olla jotain ihan arvokasta. Ottakaa siis... Se on pullo! Siinä on varmaan... Coral Messageine Paddle. Varokaa keisriä. Quest. Joo, eli sieltä, täältä voi löytyä näitä questejä niinku. Oh! Uidaas tonne rannan puolelle, siinä on joku tommonen jännä paikka. Yksi keissin heitti mut ilmaa. Ottiks siitä vahinkoa? Otti sitten, kun sentään se ei vasta kun sä tuut alas. Joo.
Pick up rate of devil's plan. Vittu, mä en muuten näe mitään. Joo. Mikä sä löysit? Devil's fruit rate. Joo. Haluaks joku tulla jeesaa mun löytää takaisin laivalle? Säälle. Mä lennän jokin Siri kanssa. Elikkä suoraan merelle vaan. Suoraan eteenpäin. Joo, siinä vaan se kesu. Se on oikein. Oi, vittu! Oi. Mitä kävi? Alts. Hei, Siri heitti. Mä oon siis täys sokea tän kreitin kanssa. Ui vaan, niin keisirit ei oo jostain syystä meren puolella. Joo, mä etenpä löytää, et missä meillä olis laiva tuolla. Hei, tossa on soutuvene. Osaatteko te soutaa muuten? Ootas vielä, että mä näin sinistä eka täällä. Täällä on myöskin chesti. Tässä on, soutuveneessä on myöskin chesti, mikä ryöstetään. Nois. Antsu, sulla on... Joo, tiedän. Mä sain yhden. Ja me tarvitaan apua. Nois. Okei, mitäs mä löysin? Sinä tästä pääsee ylös itseasiassa. Kiva kun keissiri aukee siinä sekunnilla kun sä nappaat tän. Joo, nyt niitä tulee. Kannattaa mennä tästä ylemmäs eli... Tänne ylös, joo. Ylös, joo. Joo, mä otan tän tavaran mukaani sitten. Tää on tämmönen pieni maja. Täällä on. Ei ole keisireitä. Ammo chestistä saa lisää ammuksia, jos olette ammuskellut. Missä helvetissä on ammo chest? Täällä on kans kirja. Read Legends of the Sea Third. Mä en tiedä missä... Te ootte siellä. Miten te sinne päädyitte? Lähettiin ylärinteeseen menemään. Mä olin ylärinteessä kanssa ja mulla kävi keisiä. Joo, ne on vähän. Mitä sulla on? Oi! Löysin joku kivan. Mikä se on joku? Mikä se on? Odotas mä lasken sen maahan. Ashen hateful bounties. Okei, toi kannattaa viedä laivalle, koska siis sillä saat niinku pisteitä niin siltä epäkuollufaktiolta. Joo. Alright, elikkäs. Suunnataan tykki siihen suuntaan mihin halutaan. Mennään sen piippuun ja sitten tulitusnäppäimestä ammutaan. Pitääkö se ladata tykin kuulolla? Älä. Sinä olet tykin kuula. Okei. Meneekö sä henkseen ekaa? Joo. Tää hito paikka liikkuu. Mä en liiku itse. Joo, siellä... Hetkinen, täällä on... Miten tää antaa sun mennä siihen sisään? Katsot sitä tykin piippua. Panna tärrää pohjassa niin. Joo, pystytte muuttamaan vaatetusta ja kaikkea muuta. Ei silti, että Henrin on pakko pukea päälleen tuota paitaa. Mä katsoin nyt tiedän minkä näköinen mä oon. Vähän kujalla, että mä en tiedä minkä mä näytän. Semmonen ihan katuuskottavan näköinen. Bodybuilder. Joo. No siis, kyllähän se keskivatsan bildaaminen on myöskin bodybuilder. No se? Joo, tavallaan. Katsotaas. Elikkä Antsu. Mä katson tota piippua, niin sen tulee prompti, että climbed into cannon. Siellä ei saa olla tykin kuulaa. Tän jälkeen mä painan vaan liipasinta, mikä on tulitusnappi. Mulla se oli R. Vitu perkele. Täällä on ammuksetkin. Oi perse. Mä käyn äkkiä laivalla hakemassa lisää. Henri löytyy pikahissi. No periaatteessa saa tosta pois koittaa tonne ylös. Toimii! Oi, nice! Onpa pääsee tähän ammuksi. Mut johonkin kallioille. Joo, tervetuloa. Tässä on tää leiri on täynnä näitä keissireitä. Täällä voi sytyttää jonkun tämmösen... Onko tää joku, että voi antaa jonkun viesti jollekin? Race lantern to light chalice! Kenetköhän se... hälyttää tänne? En tiedä, kokeillaan.
Se on hyvä, kun teidän kapteenilla ei oikein oo tämmöstä itsesuojeluvaistoa, niin... mä näen aare, kun... Se on tuolla taas pienellä saarella, missä te kävitte ekana. Jaha, haamuja! Vaikuttaaks keisirit niihin? Se on niinku, joo, se näyttäis niinku päivässä. Räjähtävä zombi. Räjähtävä zombi, ammu kaukaa. Jop. Varo. Veteen vaan. Vittu. Otanan paskan perkeleen. Onks se kunnossa? Joo, räjähti vähän naamaa. Takas puolella HP:lla. Jees, mä lähden uimaan arkun kanssa tonne laivaan. Tuulevan. No tossa olisi Morrowspeak, just pohjoisessa Morrowspeak Outpost, mikä on tosi lähellä. Etelässä ei oo outposteja, et me jouduttais niinku vastatuuleen purjehtimaan. Joo. Elikkä North-Northwest. Oh. Mä en usko, että me tuhotaan tätä laivaa. Mihin me törmättiin? Sä et edes vittu päässyt lausetta loppuun! Täällä on vuoto, mä palkkaan vaikka vuotoa. Mitä? Onks se pohja vaan niin? Toinen vuoto. Matkalla. Siinä oli vaan niin matalaa tai jotain. Meille tuli kolme reikää, ei se mitään, minä paikkaan. Eli oliko suunta north? Vai? North-north-west. Mä päädyin käymään siellä viestosta. Joo, me yritetään olla upottamatta tätä laivaa sillä aikaa. Joo, äskeisen jälkeen mua hieman pelottaa, mutta sen päin vähän juotava, joten yrittäkää he pysy hengissä. Juu. Tää on muuten räjähtävä tää Camboder Barrel. Mä siirrän sen tänne. Joo, se on hyvä tän idea. Turvallisesti tänne. Nyt se sytty tulee! Oh no! Ei! Oh my god. Antro on hyvin iloinen, kun se tulee takas. Onko se laiva missä kunnossa? Kyllä se näyttäisi olevan ehjä, mä itse kuolin vaan tossa. Kanssa, että nyt mä oon täällä missä säkin. Sorry. No en meni hyvin. Eikö niin, sä olit meidän turvallisuusvastaava. Okei, meillä on tulipalo laivassa ja... Antsu tykkää noita ihan valtavasti. Oh no. Vedenpinta nousee uhkaavasti. Oi. Me ollaan menossa alas. Hetkinen, taitan niin tää tulessa. Joo. Mistä kohtaa pitää korjata? Vettä pois. Äyskäröilää. Olisiko siellä ala... Ei, me ollaan... Me upotaan. Oh no. Joo. Joo. Silti näet. No niin. Joo. Ouch. Joo, eli kapteeni upotti laiva. Missä Antsu muuten on? Ei, me ollaan tuliperässä rannassa. Antsu on tuolla jossain niinku... toisessa suunnassa tässä. Mikähän toi Southwestissä? Olisiko se paikka mihin... Mites nyt meidän noi arkut? Mä kattelen, että... Joo, meillä ei ole arkkuja täällä, niin meidän täytyy purjehtia tuonne Antsun luokse ja katsoa, että saataisko me nostettua ne arkut siitä. Teillä oli yksi. Haluatko sä hyvät vai huonot uutiset? Mulla on hai syömässä mua hengiltä, joten antaa vittu tulla. Me upotettiin meidän laiva. Oi. Mitä vittua, jätkät? No, me... Mitä
absoluuttista vittua, jätkä. No, siellä on se ruutitynnyri kannella. Joo. Ja mä ajattelin, että mä siirrän sen turvallisempaan paikkaan. Okay. Mm-hmm. Olet vielä niinku mukana tässä näin. Joo, mulla on pelko, mihin tää menee, mutta... Ja mä oon sitten hainsyötävänä, kun mä tuun takas. No, kun sä olit vielä maiston huipussa, niin sä olit ainoa, joka ei kuollut räjähdyksessä. Joo, se eskaloitu aika nopeasti. Mut sun hedelmät on täällä ja se pääkallo. No se on hyvä! Joo, me huomattiin, me käytettiin itse asiassa sua markkerina, me todettiin, että Antsu on eri paikassa kuin me, niin me pääteltiin, että Antsu itse asiassa merkkaa sitä kohtaa, missä laiva upposi. Jep. Onko tää nyt Antsu Marks the... Marks the spot, kyllä. Mä jätin hainlihaa nyt laivaa ja siihen ei vittu kosketa, se on muuta, mä syön sen sitten tosta. Joo. Okei. Kumpaakohan puolta meidän pitäisi oikein mennä? Vasemmalta tullaan ympäri, että... Joka tapauksessa... Tämä nyt näyttää mielenkiintoiselta. Tossa ainakin saat... laituri. Ei, kyllä se on se. Joo, se on se. Joo, laituri on tossa heti. Jees, voitais hidastaa. Kolmasosa purjeet. Eli lähellä laituria ja sitten niinku vaan tiputetaan ankkuri. Olisiko se nyt? Se on aika hyvä. Joo. Rääkkijarrut on vähän niinku... Joo. Täällähän on asutusta. Elikäs. Mä otan tää mun kalloni, koska... Joo, se menee sinne niin kuin Order of Soulsille ja nää... chestit menee tonne Gold Hoardersille mun mielestä. Otaks sä, Henri, ton toisen chestin? Joo. Tää on ton Devil's Plant. Mä en tiedä, minne se pitäis viedä. Eikä se selviä. Sehän kultaa voi käyttää kaikkiin kosmeettisiin juttuihin ja näin edespäin. Moro speak. Viisi ja puolisataa dubloonaa saati. Mä en tiedä, pystyykö sitä myymään. Crate of parched deviled plants can't be handled here. Mun pitää viedä outpostiin tää. Me ollaan outpostissa. Mitä se sanoo se, Henri? Deliver it to Chester. Tää pitää viedä Chesterille. Se on jossain tää. Trove of secret spirits inside devil's roar. Come back! Okei, tonne tuli muuten siihen paperiin, minkä mä löysin, niin tuli lisää vinkkejä. The Devil's Reach oli ainakin, siis mä olin näkevinä, niin se jossain niin kuin meidän sijainnista tonne itään tai kaakkoon. Siitä, Devil's Thirst. Löytyy. Devil's Thirst täällä on. Onko se sama? Näyttääkö se tältä? Ots. Ei. Hetki. Näytäpäs vielä. Joo, ei se. Devil's Reach oli sen nimi. Joo, sit se ei oo toi.
Onhan tossa. Siinä tietty, että siinä. Siinä. Tuommoinen suoraan edessä on tuommoinen laiva, mikä kohdattiin sillä aikaisemmin. Antsu? Niin? Katoksä tuon suoraan edessä olevan laivan, joka kääntyy just meitä kohti? Jiip. Onks se? Okei, Antsu tuu alas. Se on vähän silleen kääntyneet. Se on kohtauskurssilla, että... Paska, haitas vähän. Lataa tykit. Ladataanhan justiinsa tykit. Ne on varmaan itse asiassa, mä taisin ladata ne jo tossa nyt lähe. Joo, se on. Mulla on tykki ruokaa lisää. Joo, ladattu jo oikein hyvä. Elikäs, no se on meitä pienempi. Se on itse asiassa yksimastoinen sluuppi. Eli se on kaikin puolin huonompi. Näyttää menemään kyllä ohi. Et niin kun... Mä sanoisin, että me saatettais ehkä uskaltaa. Haluatteko te mennä sen kimppuun vai hakee aarteen? No, vitun. Joo. Eli vähän niinku ajetaan ohi periaatteessa. Tää on niinku tämmönen 1600-luvun drive-by shooting. Elikkä nyt vähän, nyt pohjoiseen ruori. Lähtee kääntyyn pohjoiseen. Tästä keskimmäistä purjetta. Vasemmalle. Joo. Se on vähän näköesteenä tuo. Elikkä Antsu, ota vasemmanpuoleinen tykki. Saa ampua, jos uskoo osuvansa. Siinä on nyt saari meidän välissä. Jossa on jotain kivaa kanssa. Muun muassa epäkuolleita, joo. Ja pulloposti. Joo. Nyt se itse asiassa taisi pysähtyä, elikkä pidättää kurssi, jos mahdollista, Henri. Ja me ammutaan, kun se tulee... Nopeeta tulitusta siinä vaiheessa, kun se tulee niin kuin tähtäimeen. Pysähtyi ihan täysin. Tähtää alemmas. Pidä kurssi. Ohi. Se otti osumia. Elikkäs ruori oikealle. Vasemmalle. Pidättää kurssi. Ajetaan pahki sitä vähän oikealle. Niin. Oikean puolen tykillä niin voi ampua, mutta nyt tehdään entraus. Elikkä siellä on epäkuolleita miehistönä, niin me törmätään 5 sekunnin kuluttua. Ouch. Sä saat me törmätään, niin se on alle 5 sekuntia, tiesitkö sitä? Ouch. Oi shit. Tulta vaan. Älä hyppää. Et sä pysty juokseen. Me ei pystytä uimaan sun laivan perässä, Henri. Osutaanko me nyt siihen? Tulta munille vaan. Mä en pääse tän alemmas. Vittu. Täysosuma! Nice! Nyt on hyvä vauhtikin vielä. Vittu se vähän. Ei osu se sittenkin pikkasen. Hyvin menee. Your ship has sunk. Maps have been lost. Mitähän toi nyt? Oi perse. No siis... Okei. Niinku... Niin. Kaan ei tainnut korjata laivaa. Niin. Mitä nyt tuli reikä? Sloopi upotti meidät. Okei, okay, missä? Laivan saatua me palataan tota... Ehkä me vaan ryöstetään. Joo.
Hei, pystyykö täällä muuten kalastamaan? Pystyy, pystyy. Totta kai, meillä on pirvelit. Wait for fish to bite. Mä löysin wood crateen. Löysin decorative koffer. Kuulostaa hyvältä käärmeistä. White have to be snakes. I want these fucking snakes out of this fucking plane. Teiltä meni referenssi ohi. Tuo oli Indiana Jones. No niin, kiitos! Joo, joo. Mä olisin ollut pettynyt, jos kumpikaan teistä olisi sanonut. Kadonneiden arteiden tästä. Aika perus. Joo, niitä on katsottu niin paljon. Joo, se on jotain leffoja, mitä mä oon katsottu. No okei, Bondeja mä oon nähnyt enemmän. Ai sä oot kattonut Bondeja, onks se... Äiti rakastaa Bondeja. Se on siis... kumma juttu, mun vanhemmat tykkää kans Bondeista. Triestä. Mä oon katsellut tuossa Vesiputouksen luona on joku luola. Okei, älä mene helvetin yksin sinne. Eikä, siis se on tuossa puolessa välissä tuota Vesiputousta, eli se joko pitää hyppiä tuota... tulelta alas sitä tykinluota. Tai sitten ei ampua itseänsä tykillä täältä. Skeleton Swordress on Devil's Reach, the rumor fair, something lies hidden there. At the cursed boar shrine. In walls of stone, if yet read this map, clue may be shown. Okei, siellä on edelleen... lisää epäkuolleita muuten. Mut siellä on Devil's Reachellä, missä me oltiin, niin käytiin, niin... on ilmeisesti lisää piilotettuna. Kiva. Okei. Se on ehkä toisen seikkailun juttu. Jos istuu jossain, niin voi käyttää third person kameraa. Seuraava tiputtautuminen onkin vähän niinku... haastavaa. Mä huomasin, että sä pystyt kuitenkin ohjaamaan ittees tippuessas. Hei, mä pääsin sisään. Mä vaan ohjasin sisäänpäin niinku. Joo, pystytte ohjaamaan jumalennon aikana. Oh, yes. Yes. Au. Noni. On käärme. Ydes. Tämä on jännä paikka. Meet you as hats. Tää menee ulos. Mulla on kyllä hitto inventori just tietysti. Mitä löytyy? Tää on kuolleita luurankoja. Tai siis... Joo. Liikkumattomia luurankoja. Liikkumattomia luurankoja. Aa, mitäs täältä löytyy? No ei hitto, kun mulla on uimme. Mentiin alas sitten, joo. No en tiedä, mitä krakenia nää tässä maalauksessa palvoa, mutta näyttää pahalta. Tää näyttää vähän Cthulhulta taas. Jep. Mitä sä oot mieltä? Jep. Se samaa shittia kuten ennenkin. Joo, aika tämmösiä okkultistisia asetelmia. Sitten kun mun tekis mieli pelata okkult. Sanot oh shit, niin mitä se niinku tarkoittaa käytännössä? Meillä on tämmönen! Siellä oli... Ei vittu se! Epäkuollut. Luurankoja nousee maasta. Aa, mitä hittoa, niillä on... Varokaa, niillä on räjähtävät tynnyrit. Ouch. Olen maissa. Minä olen maissa kanssa. Sitten mä revaan teille. Revive. Jes, kiitos. Noin. Mä odotan, että saatteko te mua pelastettua. Törmättiinkö me johonkin? Törmättiin. Jep. Antsu, käykö se kattomassa pohjan? Kuten aina. Tässä on, joo, tässä on niin matalaa vissiin. Raavitaan pohjaa. Joo. Siellä on luultavasti joku vuoto.
Se on kauppa. Missä se nyt viimeksi olikaan? Tää on eri paikka, niin ne on vähän eri paikoissa. Jopa paras kohta pelissä oli kyllä ehdottomasti se, että meidän ei pitäisi törmätä mihinkään. Sä just sanoit. Toi on komea. Antsu lähtee hetkeksi pois ja sitten yritetään olla upottamatta laivaa ja sitten se laiva uppoo tietysti. Silloin kun sanoo, että yrittää olla upottamatta. Niin... Joo, tää on vähän sama. Mä tulen takas vaan satana hain syötävänä silloin jätkät mitä vittua. Tekemällä sattuu. Sulla on aika komea mekko. Kiitos.